kovaa. Tuomari komentaa ylös joo. Posture ala. Rikko vaan posture. Minuutti meni. Käsistä kiinni. Jalollaan käsillä. Rikko posture. Siinä on vaan siinä niin. Minä vaan, minä vaan. Rikko se posture. Rikko posture. Käsi. Just noin. Just noin. Just niin. Jaksoa! Ei taas siitä mitään. Ainoa siihen päälle! Ei oo mitään.
Paino päälle! Mikko, 15 sekkaa ei ole mitään hätää. Palata kaartin. Action! Thank you.